Morjensta. Sitä eletään perjantai-ilta ja viikonloppu on aluissa. Mä en näytä sanat sekaas. No eikä se niin justiinsa ole. Se on viikon työt taputeltu ja sitä rattoa. Mulla oli tämmönen tuli tuossa. Joo, en muista mikä päivä, niin oli ilmestynyt tämmönen package. Ei ollut paketoitu. Mutta mulla on tämmönen uusi. Minun maahan päälle sopiva uusi. Mikähän täältä löytyy? Uusi Merlo. Roto 535S+. Tämmönenhän se löytyy täältä. En taida purkkoa tästä paketista kyllä tätä vielä. Tämä menee varmasti mökille, niin hyllyy sitten. En ota nyt, kun se tuo tyröksi on semmoista, että jos sen purkkaa tieltä, niin sehän leviää. Mut joo, siinä on Roto Merlonin pienosmallina. 3-5, eli 35 metriä puomia ja 5 tonnia nostoarvoa. En tiedä, saako tuommoisen sitten jossain vaiheessa oikein, niin aijo, mutta saapi nähdä nyt. Mutta nyt on tämmönen tällä pienoismalli on ilmestynyt. Lähettiästä en sano se enempätä, kun ei ole lupaa mainita, enkä ole kysynyt. Niin. Mutta sen tiedä, että rotaattorin kautta näitä saapi tilattua ainakin. Mutta kiitoksia nyt vaan sille, joka tämä mulle toimitti. Se kyllä tietää, kun kahtoo tämän videon. Tuolla on vähän lisää noita tietoja. Englanniksi. 170 heppane on ja 360 astetta ja 40 kulukko. Semmonen se on tämä. Nyt on totta kai pienemmässä koossa, kun tämä on pienoismalli. Että sopii minun mahaan päälle. Joo, semmonen on Merlo. Jossain vaiheessa varmaan tullaan sitten, kun minä puraan, mutta nyt en puraa tätä pakettia. Että tämä jääpi nyt vielä avaamattomman pakettiin mennä tämmöisessä mökille. Oho. Eikä, että siinä. Tää lähtee vähän polkupyöräilemään tuossa ja nauttimaan keväisestä ilmasta tuonne ulos. Saan nämä videot purkkiin. Toinen video tullut tuossa aikaisemmin, sen varmaan näettekin. Mutta ollaanpas kuulolla uusia videoita varmasti viikonlopun aikaan, niin tullut taas. Järjestetään niitä. Mutta hyvää viikonloppua kaikille katselijoille ja tilaajille ja palata asiaan. Morjensta!